Ciao, meikäläinen, ja tervetuloa uuden tämmösen, mikä tää on, Hunger Games videon pariin. Joo, vähän myöhäinen aloitus, johtui siitä, että mä vaihdan backin tämmösen kuin Nori128X. Tää on Taberin oma backi, ja mua jahdataan. Avatar jahtaa mun. Mä tykkäsin Avatarista ennen. En tykkää enää. Ja miksiköhän mä sen sopan? Se oli ihan turha, koska mä niinku oikeesti rektasin sen just ton. No ei ois vissiin kannattanut. Niin. No kannattiko taas? Ei. Siis se oli semmonen wombo kombo. Se on yhtä hittiä. Joo. Mitä ootte mieltä tästä packista? Mitä ootte mieltä meikäläisestä videosta? Antakaa tota parannusehdotuksia ja silleen. Ja tuota. Voisin laittaa motion blurin päälle tavallaan, mä en ehkä haluis. Kun siis mä haluisin, se on ihan paras asia muuten. Mutta kun sit siinä ei näy ne punaiset tuota hommat, kun sä lyöt jotain tyyppiä. Tai kun se tyyppi ei muutu punaiseksi. Koska se on shader pack, niin sit se ei näy. Vitsi mikä kombot tänään, siis ihan oikeesti. Toi oli niinku wrecked. Ah, en edes kerran ottaa sitä sharpnekkaa niinku mulla. Ai se on tolla. Polo hope. Okei. Okay. Toi oli jo melkein 2v1. Tää näytti ihan Deku Iron miekalta toi. Toi kivimiekka. Jostain syystä. Hetkinen, mulla ei oo edes niinku hyvä kypärä. Otan tosta tota. Vähän paremman. Noi. Meillä on ihan tosi hyvät kamat tällä hetkellä ja tuolla alhaalla on tyyppi. Mä en yhtään tykkää siitä, mä haluaisin mennä ensinnäkin. No mä enchantan Bovin tässä, mutta mä tarttisin crafting tablein, että mä saisin lisää nuolia. Ehkä mä saan tässä tehtyä tästä sisällä. Joo, mulla oli semmonen muistikoe, että tää voisi olla. Näin. Nyt mä olisin melkein valmis mennä fightaa sitä toista tyyppiä. Mä en viitti käyttää kompassitrackia, koska se on jossain ihan tässä lähellä. Raavi mun jalkaa tosakin. Vihän mentävä. Oi. Joo, kello on 8:30 aamulla, kun mä kuvaan tätä videota. Ja mä näen sen tyypin. Sillä on ihan ok kamat. Silloin chain fullit. Ja miksi mä kuvan tätä näin oikeesin? Mulla on tänään aika paljon menoa. Vähän isosuutta hoidettavana. Ja sit mun pitäis mennä töihin sen jälkeen vielä. Elikkä mun niinku päivän aikalailla on puukattu täyteen. Joten mä heräsin aikaisin. Ja mä voin kuvata tälle päivälle videon. Ja sitten niin tää rauhassa hommat. Työt ja sen sellaiset. Mulla on 8 arrovia, eli mä periaatteessa powerbovilla pystyisin tappaa semmosen niinku full chain tyyden suunnilleen. Okei, ne on tuolla. Tuo ei oo full chain, kun se on full ironi. Kunnon clean up, sitä vitsittää. Laitetaan unbreakable.
Hetkinen, missä on lähin Enchanting Table? Se on tuolla. Mä en millään kärkäs sinne niin kuin border on siitä. Oi oi. No mut ehkä mä pärjään normitimanttimiekalla. 1v1. 142 blokkia, se on ihan borderel kans. Mennään sit sääs vaan tappaa, että ei tarvita mitään sharpsia. Pitäskö slayaa se niinku ihan pelkästään bovilla? Longshotteja. Onks tää avatar? Aa, tää ei oo avatar. Okei, tää saattaa itseasiassa osata pelatakin. Mut sille ei mitään mahdollisuutta mua vastaa. Apex is my shit. Jit. Mä voitin. GG. GG. Lelelelele. Joo, hei, kiitti kun katsoitte tämän päivän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte yhtään, heittäkää peukut ylöspäin. Tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tehnyt. Heittäkää jotain nättiä kommenttia sinne kommenttiosioon, koska mä vastailen niihin kaikkiin tänään. Ja tuota, eikä mulla sen kummempia, että tuota, se olisi seuraava video asti, ja oh.